Iida-Maria Peltomaa. Mä oon taustaltani luokanopettaja, mutta tällä hetkellä toimin opetussuunnitelmateemojen parissa täydennyskouluttajana. Ja mä oon Aki Luostarinen, aineenopettaja, verkkopedagogi ja OPS-täydennyskouluttaja. Meille on tärkeää, että jokainen opettaja löytäisi sen oman tavan ja kipinän kehittää koulua, varsinkin nyt uusien opetussuunnitelmien myötä. Ja tämän työskentelyn avuksi me kehitettiin noin vuosi sitten OPS-pakka, joka sisältää toiminnallisia menetelmiä oman työn ja koko kouluyhteisön kehittämiseen. Ja nyt meidän kirjassa Reseptit OPSin käyttöön me halutaan tarjota lisää konkreettisia välineitä, tutustua niihin OPSin keskeisiin alueisiin ja löytää konkreettisia keinoja ottaa niitä haltuun. Ohjelmointi, arviointi, laaja-alainen osaaminen, monialaiset oppimiskokonaisuudet, paljon uutta ja jännittävää. Me toivotaan kaikille iloa ja innostusta koulun kehittämiseen.